No niin, morjesta kaikille siellä Team Platinumin kanavalla ja tosiaankin tää on tämmönen pieni esittelyvideo tänne klaanille ja mä niinku kerron tässä niinku esittelyvideossa, että niinku mitä tää klaani on ja mikä tässä on ideana ja tälleen näin. Mutta niinku sitä ennen tossa gameplaynä pyörii ton meidän yhden pelaajan Durein Switch Gun Everkill Moabi, eli niinku sillä oli mun mielestä tossa MK14 G36C ja se siis vaihtaa niinku jokaisen tapon jälkeen niinku tätä asetta. Ja joo, eli mennään nyt tähän niinku, että kun mä esittelen tän klaanin vähän niinku, eli tää on tämmönen pieni pumpstamppausklaani, tämmönen tiimi, ja tää nyt on vasta niinku ihan justiin alkanut, että niinku tässä ei oo paljon yhtään niinku tilaajia vielä tai mitään, mutta niinku minä Fintemetsi on kuitenkin tää liideri täällä ja teen tosiaan aika lailla kaiken ja täällä on ihan sellainen niinku ihan ok standardit, että ihan ok gameplaytä tulee, ettei mitään niinku ihan maailman parasta kuitenkaan, mutta mun mielestä ainakin itelle tosi hyvää gameplaytä niinku mulle. Ja niinku tää niinku ihan justiin vasta siis luotu ja tänne on siis Recruit Team Challenge tulossa sitten jossain vaiheessa ja nyt sitä ennen mä sitten yritän näistä mukaan, mulla on aika paljon tosiaan pleikkarilla kavereita tai YouTuben kautta, niin mä sitten niinku on jotkut sitten liittynyt tähän klaaniin, kello on hyvää gameplaytä, mutta joo, elikkä tänne niinku videoita tulee varmaan niinku joka toinen päivä tai sitten niinku joka päivä, koska niinku mun oma niinku kanava on nyt mä en tuu sinne pari viikkoa ainakaan lataa yhtään mitään, koska sinne niinku sitä dislike-potataan ja tälleen, mä en siitä sen enempää puhu, että niinku tää nyt tulee olemaan pari viikkoa nyt aika aktiivinen, koska mä en tuu tehdä omalle kanavalle sitä yhtään mitään, mutta mä mietin niinku silleen, että tänne tulisi ehkä niinku tänne video, sit mä tekisin omalle kanavalle ja sit taas tänne, että tämmönen pieni niinku tahti ja sitten jotain pieniä taukoja saattaa olla, koska mä tosiaan liidaan niinku yksin nyt tällä hetkellä tätä, että niinku mun co-leaderin mun kanssa niin on toi ADC, kuka yrittää tänne porukkaa saada joinaamaan ja tälleen näin, että se niinku kyselee, että kello on hyvä gameplay, että siihen voi tosiaan ottaa yhteyttä, jos kiinnostaa, ja sen tosiaan gamertaggi tulee olemaan ruudulla tai descriptionissa tai jossain, että jos teitä kiinnostaa tosiaan tänne joinata, niin laittakaa sille viestiä, mutta mullekin voi tosiaan laittaa, mutta mä en tiedä pystynkö mä, tai mulla on aika paljon myös hommaa nyt tämän klaanin kanssa, varsinkin tälleen aluksi, mutta niinku sille kannattaa tosiaan ekana laittaa niinku viestiä ennen kuin laittaa mulle, koska se vastaa varmaan aika paljon varmemmin. Ja joo, että ei kai tässä sen enempää. Et jos kiinnostaa joinata, niin laittakaa tosiaan ADClle tai mulle viestiä. Ja tää on tosiaan tämmönen pieni tiimi, mihin tulee ihan ok gameplaytä mun mielestä. Ja joo, ei kai tässä näin. Morjes.